Mittaustuloksethan näyttää, että ehkä ihan vähän jäätiin tavoitteesta, mutta ei nyt mitenkään massiivisen pahasti. Katsotaan, jos tämän saisi zoomattua. Eli tällä hetkellä ominaispaino näyttää noin 1,4, 6, 4, 7, 4, 6 varma. Ja tässä meillä on nyt käytössä hydrometri, eli tosiaan tällainen poijutapainen, eli kelluu tuolla. Katsotaan, jos saisin vähän kuvattu vielä kauempaa. Eli meillä on tuossa mittalasissa nyt se päälle pari desiä vierettä ja siellä kelluu tuo mitta, hydrometri. Seuraavaksi kokeilen vielä tällä refraktometrillä. Eli tässä ideana ottaa pipetillä muutama pisara, laittaa tähän levylle, katsoa valoa vasten ja sen pitäisi näyttää meille myös sama ominaispaino, eli käytännössä sokeripitoisuus. Tai se on se asia, mitä nyt halutaan tietää. Paljon siellä on potentiaalisesti hiivalle syötävää sokeria. Toki se ei kerro suoraan sitä, että paljon on nimenomaan käymiskelpoisia sokereita, vaan sokeria ylipäätään. Refraktometrilla on helppo laittaa liikaa tai liian vähän. On melko pieni määrä tosiaan, mitä se tarvii, ja sen takia se on niin huippu. Ei mene hukkaa tuota vierettä. Kannattaa levittää se tuohon tasaisesti. Ja sitten painaa tuo levy tosta. Sitten mennään katsomaan vaan, mitä tää näyttää. Tästä tosiaan kaukoputkeen lailla katsotaan. Koitan saada tähän videolle vielä kameralla otetun kuvan. Se on muuten oiva tapa ottaa tuo mittaus, koska joskus se saattaa olla vähän sumea ja hankala katsoa, varsinkin jos on silmälasit. Niin kamera vaan tähän, kännykkäkamera tuohon ja sitten kuva siitä. Unohtui tuossa vielä mainita, että kannattaa tosiaan ottaa noita näytteitä myös siinä mäskäyksen jälkeen, koska silloin sä pystyt vielä tehdä korjauksia, jos sattuu olemaan liikaa tai liian vähän. Jos on liikaa sokeria siinä, niin voi vähän se enemmän laittaa huuhteluvettä tai vaan lisätä vähän vettä sen huuhtelun jälkeen. Eli ensiksi tekee huuhtelun normaalisti vesi maltaiden läpi ja sen jälkeen lisää vettä sellaisenaan. Netistä löytyy laskentakaavat, että kuinka paljon suurin piirtein kannattaa laittaa. Toki, jos ei ole ihan niin justiin, että mitä haluaa, niin voi jättää sellaiseksi. Tai sitten heittää perstuntumalla sitä vettä vähäsen vaan sinne. Ja mittailla uudestaan. Täällä tää käy jo illalla. Itse asiassa oli jo muutaman tunnin päästä tuosta hiivaamisesta niin ensimmäiset pulputukset, mutta nyt tää käy jo ihan tiheeseen tahtiin. Noin 15 sekunnin välein se pulputtelee. Ja vähän on jo vaahtoa muodostunut tuonne alas. Olut on käynyt nyt 8 päivää ja otetaan tästä näyte refraktometriä varten. Ihan vähän vaan riittää.